Siitä saisi lokkipaisti. Sai. Mitä tekis meillä losautta? No ammu nyt se. Tuo tänne se Viljo, tuo. Varmaa lokkia toi. Anna sairu. Koira on ihan vitun hyvä näissä sorsastuksissa. Koira on hyvä olla sorsastuksessa mukana. Joo, se hakee taali. Se on outo, että ei jättää tolleen. Ihan vitun outo. Onko toi tärkeä? No, sit ravistele. No. Mikäs nyt ihan liiemmältä apua on päässyt? Kolle pakkuu meni tuohon. Viimeinen oli turha tuohon hapana. Niin toisen suuntaan. Niin. Ei usko enää näkemäänsä, niin vittu ampuu vielä kolmonen. On kyllä paskaa. Hyvä Viljo. Sun pitäis tuua ne niinku käteen asti, hei. Menee hyvin, et sä haet niitä, mut pitäis niinku suoritus loppuun. Joukos Viljo. Sumarin päälle pystyi ottaa. Tos pilli, niin nää ei oo valkoposki. Mun mielestä ei ainakaan pidä sellaista kummetta. Sorsiikin on siinä. Pippu. Se sai. Ei! Tänne! Viljo tänne! Käski lentää yksi matala. Tule tänne vaan, tule. Tule. Älä lähde sinne kato. Paikka. Viljo ei lähde mihinkään. Viljo, sä oot paikallaan nyt. Vittu puhaltaa tässä hyvää, niin sanotaan yhdeltä. Kato ylhäällä lentää. Katsia. Helvetti. Näet sä sen, minkä sä saat puotettua? Onhan me tiputakseen. Okei. No, istu. Siinä olisi telkki. Ha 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 ha!
Kyllä niitä nyt sit lähtee aina kun vähän pakkuu, niin aina jostain lentää. Näet sen niitä yhtä? Tuohon tippu tuohon. Ehkä Vili on turha nyt laittaa. Kato se ylilentää. Nää on meille korkea, mutta jos se heittää ympäri. Minä voin työntää täältä, anna saa aero vielä, niin minä saan täältä kyllä työnnettyä vähän pois tästä. Tästä tulee yksi. Vielä on ilmastoa. Sinne laski. Tuolla on parvi. Joo. Vittu, on saanut vaan telkkiä haapanut. Sitten tää nyt vaikuttaa. Ja tonne nyt haluaa mennä. No nyt ei söis sitä. Otti siipeä, tippuu tonne. Se sai. Tonne eteen tippuu meidän omaa. Joo. Vähän nyt hölmästä ampuisin hyvän pakon. Jäikö se? En kyllä tiedä minne vittuun se meni tonne. Tot tulee lisää. Tää tulee. No mulla lähtee. Ei jumalautta. Mitä y***a? Mie ei kyllä ammu enää yhtään paukkua. Ihan oikeastaan. Minnehän se meijän? Pitääkö meidän mennä etsiä sit tuolla? Se hakemaan niitä. Se meni sit oma lintuaan, se tiputti sen. Minä ampusin ihan vittu suoraan tuot päin äsken. Minä ammuin vaan yhden kerran. Vittu havahan. Jotenkin mä mennä sanoa, että sori, ampusin sinun päin. Mitä hyvin nää logit kyllä tähän on ollut. Kato miten hyvin ne oli. Mene karkku. Moro! Tuli äsken haulit niska. Joo hyvä. Ei niinku kiimoissaan kun ampuu, niin sit vittu, tai niin sehän oot siinä takaa saakka. Ei se haittaa kuin ylöspäin ampuu. Niin vähän, se oli niinku sellainen, ei nyt tietenkään ihan laaka ollut, mutta vähän ajattelee, että vitsiläinen. Joo, vähän mulla hävisi yksi. Niin se äsken mikä tippui tähän? Niin. Okei. Okay. Myökin osuttiin siihen yhteen, se meni liiti vähän niinku tonne. Vähän hankala niitä on kyllä löytää. Sit menee niinku hyvää aikaa, ehkä hukkaakin siihen kun puljat ja... Ja joo. Jonnekin pohjaan. Niin, tossakin äsken kun etittiin siitä tos, niin se hävis kuin kusilumme, vaan me niinku koko ajan tähystiin sitä, että tossa... Joo, tällaista on. Tää on nautintoa välillä näitten. No, pitää suhtautua silleen, että aina tapahtuu jotakin. Niin, kyllä. Ja pysyy kuivana. Käyttää vähän koiraa veesi ja ottaa veneeseen, niin se on aina 10 litraa vettä veden pois. Joo. Käydään vähän katsoa tosta.
täällä pitäis tulla ihan aito paikalla tähän. Niin. Lavan, että... Takasin taas. Joo. Kohti uusia pettymyksiä. Se on juuri näin. Tero, miten meillä on mennyt? Pitäisikö tää sellainen pudotus tota kokoelma, tiivistelmä? Tulee pitkä video siitäkin, kun kaikki pudotukset laittaa vaan yhteen putkeen. Ei jumman kautta. Kyllä meidän pitää testaa nuo paukut vielä joskus. Niin varmaan pitää. En tiedä. On kyllä väliin vähän usko loppu. Lievästi. Heinä sorsia saisi tulla. Heinä sorsia voisi olla enemmän. Sinisors. Polvelle hupaa hommaa tää koukku homma. Joo. Katos. Se sai. Vitun kaukaat veti. Se sai. Ei oo meillä. Tero, miksi minä en osu noin? Istu. Koira istuu. Kuttu, että on nolo. Sieltä tulee taas yksi. Kannattaaks tuota ampua? Tosta etuvasem. Tosta. Pois. Telkkä, kenkkä. It was at this moment that he knew. He fucked up. Olisiko pitää saa? Arpaa vielä tuossa. Ei en ammu enää yhtään paukkua. Täytyy hakea koneen kautta. Jäikö se siihen? Onne vettä. Ota sukelta. Vittu, sitä ei saa sieltä saatana. Näkyy tuo. Onko se kaukana? On nyt se sukestaa. Vittu tää on niinku surki. Ei tollas parempaa paikkaa oo. Ei tos... Tartaan kuville niin joo. Missä se sukees äsken ihmiseksi? Tuo missä on toi kauempaa, tuo ison kaksitulessa toi töpäs. Joo. Mä laitan tuo istumaan. Tästä tulee sun oikeet tulee yks. Näet sä? Vieläkö se on hengissä? Siipi poikki. Olli, tää on se. Näet sen? Oliko se siinä vees äsken, mihin se ampui sitten? En mä oo käteen joku vasta ollenkaan. Helvetin korkeat. Sitten se taas tippuu noin korkeat kun se. Mitä? Helvetin korkeat.
Koulutuslintu. Äijä sai. Äijä sai. Mie sai. Katos vähän kun meikä metsästä. Istu. Marissoppa. Sulla on lintu kuvilla. Lintu kuvil. Koht lähtee. Joo. Mitä sä täällä teet? Kaksi puoli. Viisi on täyt. Nostin 3.5. Kerkkä voittos tää on toukka. Joo. Onneks saatiin videolle. Hän pitäis saahan toi. Se oli heinäsorsa. Sen sijaan haet. Ja voit hakee sen. Nouda. Aiku pistetään painetta peliin. Mä sanoin sulle, että me laitan kahvit tippumaan. Mä sanoin, että me hoidan. Hyvä perä on. Mutta sekin sukas. Mä sukas. Tää kun nyt näkyy tänne. Kyllä se sen saa. Hyvä Viljo! Pilkku on tuolla mestariopujen kanssa. Ihan tosi opettavasti. Tuo tänne tuo. Hyvä! Meinasin sanoa ääneen, että vittu kohta lentää lisää ihan varmasti. Hyvä! Vinku. Hyvä! Noin! Ota sieltä vaan kyytiä. Tuo tänne, tuo tänne, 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 tänne. Tuo tänne, tänne. Hyvä! Hyvä sä toi meille. Tänne vaan, katso, noin. Hyvä. Heinäsors. Ensimmäinen heinäsors. Hyvä Viljo. Hyvä Tero. Näin se kosuskaupan väki toimii.